päivää. Really lovely to see you all. Really, seriously. On todella ihana nähdä teitä. Because when I look at you, koska kun katson teitä, I'm looking at Jesus. Katson Jeesusta. Do you realize on this planet there are billions of Jesuses walking in this planet now? Huomaatteko, että täällä maapallolla nyt kävelee niin kuin miljoonia Jeesuksia? Before there was only one Jesus. Ennen oli vain yksi Jeesus. And now there are billions of him. Ja nyt on miljoonia. And of course we are only part of him. Ja koska me olemme osa häntä. But that is a fact. Mutta se on totuus. Because if Christ is in you, if Christ is in you, if Christ is in you, jos siis Kristus on sinussa, then you must represent. Silloin sinun täytyy edustaa. And also be. Ja olla. A part of him. Osa häntä. Because you're part of his body. Koska olet osa hänen ruumistaan. Don't ever forget that. Älä koskaan unohda sitä. Because when the devil looks at you, he's looking at Jesus. Koska kun vihollinen katsoo sinuun, hän katsoo Jeesusta. I never give place to the devil whatsoever. Vain jos annat siis viholliselle sijaa. I honestly believe the devil has no place or power at all over us. En henkilökohtaisesti usko, että vihollisella on yhtään mitään sijaa tai voimaa ylitse meidän. Because you see, the devil was actually defeated. Koska näethän, että vihollinen oikeastaan siis voitettiin. At the cross. Ristillä. Lord, we come before you now at your cross. Herra, tulemme sinun eteesi ristille nyt. We wait upon you, Lord. Me odotamme sinua, Herra. We thank you, Lord, for your presence. Herra, me kiitämme sinua sinun läsnäolostasi. We highly honor you. Me kunnioitamme sinua korkeasti. Olet Herramme ja Jumalamme. And our great King. Ja meidän mahtava kuninkaamme. Thank you for the cross, Lord. Kiitos Herran rististä. Thank you for the price you paid. Kiitos hinnasta, jonka maksoit. And I thank you, Holy Spirit, as you come upon each one now. Ja kiitos Pyhä Henki, että tulet kohtaamaan jokaista cross, kun tulemme sinun ristisi luo this amazing day, tänä ihmeellisenä päivänä, where we commemorate what you have done, kun muistelemme, mitä sinä olet tehnyt. So we thank you. Me kiitämme sinua. May the eyes of our understanding be open, olkoon meidän ymmärryksemme silmät avoinna, that we will receive Holy Spirit, jotta voimme vastaan ottaa Pyhän Hengen. What you have to say to us. Ja mitä hänellä on meille sanottavaa. I pray, Lord, that the anointing which each believer has, minä rukoilen, Herra, että se voitelu, joka jokaisella uskovalla on, will be here, on täällä right now, juuri nyt. And those of you who have not received him, ja te, jotka ette vielä ole vastaanottaneet, I pray, open up your heart, minä rukoilen juuri nyt, että sydämenne tulevat valmistetuiksi vastaanottamaan this day, tänä päivänä, as you come to the cross, kun sinä tulet ristille. Lord, we just thank you and praise you. Herra, me kiitämme sinua ja ylistämme sinua. Sinun lopullisesta voitostasi kuolemasta. For death has no sting, sillä kuolemalla, and the grave has been denied. Siis kuolema on voitettu ja so we praise you. Ylistämme sinua, Herra. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. So, do you ever realize that there was a side to the cross which I believe was very sad, very difficult? It's a difficult thing, the cross, okay. Oletteko huomanneet, että se näkymä siellä ristillä on hyvin oikeastaan semmoinen vaikea ja surullinen? But I believe there's a side to the cross. Mutta uskon, että ristille on myös näkymä, jota voimme nyt katsoa. And believing, ja uskoen, that we understand how, että me ymmärrämme kuinka, and what really happened that day. Ja mitä todella sinä päivänä tapahtui. That day, tuo päivä, in history, historiassa. Because God provided a lamb. Koska siis Jumala tuotti sen lampaan. Because in the cross is manifested all power, wisdom and love of God. Koska ristillä tulee esille kaikki Jumalan voima ja rakkaus meitä kohtaan. The cross is a finished work.
risti on täytetty työ. Nothing needs to be added to it. Mitään ei tarvitse siihen lisätä. As far as I am concerned, the devil is already defeated, so we must give him no power whatsoever. Siis vihollinen onkin jo täydellisesti voitettu, siksi meidän ei tule antaa hänelle niin kuin mitään valtaa. Because if you have an enemy and they're already defeated, koska jos sinulla on vihollinen, joka on jo voitettu, how can they by any means harm you? Niin miten se voi mitenkään sinua vahingoittaa? Because nothing, koska mikään can by any means harm us. Ei voi millään tavalla meitä vahingoittaa. Because the Almighty God is taking care of us, of you. Koska kaikkivaltias Jumala pitää meistä huolta ja sinusta. And the devil has to get through him to get to you. Ja vihollisen pitää mennä hänen kauttaan, jotta hän pääsee sinun luoksesi. Because if you are in Christ and Christ is in you, koska jos sinä olet Kristuksessa ja Kristus on sinussa, then the devil has to get through that and you are saturated by Jesus. Ja silloin vihollisen on päästävä sen läpi, mutta sinä olet ympäröity Jeesuksessa. You see, there was a test that went on with Abraham. Abraham kävi läpi testin. Faith was tested. Hänen uskonsa koeteltiin. He was tested by offering his son. Häntä koeteltiin niin, että hän joutui antamaan uhriksi oman poikansa. Let us look at the work of the cross from the Father's side. Katsotaan sitä ristin työtä sieltä isän näkökulmasta. For God so loved the world, koska Jumala niin rakasti maailmaa, that he gave his only begotten son, että hän antoi ainoan poikansa, to them who believe in him, että siis niille, jotka uskovat häneen, they'll have everlasting life, on tarjolla iankaikkinen elämä. Abraham said God himself would provide a lamb. Abraham sanoi, että Jumala itse tuottaa sen lampaan, for a burnt offering, joka on siis uhrilammas. We believe he did. Ja me uskomme, että hän teki Jesus niin. Christ, Jeesus Kristus, his lamb, on hänen lampaansa, slain from the very foundation of the world. Hän on siis teurastettu, ja se on niinku päätetty jo siellä maailman alkujen alussa. Because if you look at the very beginning, koska jos katsot sitä todella alkua, the Lamb of God was bleeding and dying at the very foundation and beginning of the world. Niin se Jumalan karitsa oli siellä jo teurastettuna ja verta vuotavana maailman aikojen alussa. So the cross goes forward, but it goes all the way backwards as well. Siis risti jatkaa kulkuaan eteenpäin, mutta se menee myös taaksepäin ihan samalla tavalla. A complete work. Täydellinen työ. Abraham dwelt in the Christ dwelt in the bosom of the Father. Siis Kristus vaelsi siellä isän suojassa. Look at the unity of the Godhead. Katsokaa sitä jumaluuden yhteyttä. The Father, the Son and the Holy Spirit one. Isä, poika ja pyhä henki olivat yksi. The Father loves his son. Isä rakastaa poikaansa. And yet he mourns for every man who has gone astray. Ja silti hän niinku suree jokaista ihmistä, joka kulkee ohi. We look at the suffering. Me katsomme sitä kärsimystä. The suffering of Jesus. Jeesuksen kärsimystä. Everything that is poured upon the Son brings suffering to the eternal Father. Everything that is poured upon the Son. Siis kaikki se, mitä on niinku sälytetty pojan päälle. Bring suffering to the eternal Father. Se tuo kärsimystä iankaikkiselle isälle. You know, you are so dear to God. Tiedäthän, että olet niin rakas Jumalalle. He loves you. He'll always love you. Hän rakastaa sinua. Hän aina tulee rakastamaan. Always be with you. Hän tulee aina olemaan sinun kanssasi. Even at the end of the world. Ihan maailman loppuun asti. Don't let your hearts be troubled. Älkää antako sydämenne murehtia. Look to the Lord Jesus. Stop looking at man. Katsokaa Herraan Jeesukseen. Lopettakaa katsomasta ihmiseen. Ei meillä ole mitään annettavaa. Only the Lord Jesus Christ has something to give us. Vain Jeesuksella Kristuksella on jotakin annettavaa meille. Absolutely amazing Heavenly Father. Ja hänellä on aivan
siis älyttömän ihmeellinen taivaallinen isä. Jesus says, I will send you the comforter. Jeesus sanoi, että minä lähetän teille puolustajan. And he sent his only begotten son, and then Jesus sent the Holy Spirit. Ja hän lähetti ainoan poikansa ja Jeesus lähetti Pyhän Henkensä. I honestly believe if a church does not receive Holy Spirit, minä vilpittömästi uskon, että jos ei Pyhä Henki jos ei seurakunta vastaanota Pyhää Henkeä, they've not received what Jesus sent. Niin he eivät ole silloin vastaanottaneet sitä, jonka Jeesus lähetti. The comforter. Koska Jeesus lähetti lohduttajan. So how can we have the works of the Holy Spirit and yet if we don't receive? Kuinka meillä voi olla Pyhän Hengen teot, jos me emme ota häntä vastaan? This is a very serious thing. Tämä on todella vakava asia. Because we are heading into serious times. Koska me olemme kulkemassa vakavia aikoja kohti, so bad for some people, jotka tulevat olemaan niin pahoja joillekin ihmisille, but not for you. Mutta ei teille. You will not experience. Te ette koe. What people who do not believe on the Lord Jesus Christ will experience. Te ette tule kokemaan sitä, mitä ne ihmiset, joilla ei ole Jeesusta Kristusta, tulevat kokemaan. In fact, the more you are persecuted, the more the Holy Ghost can show us who God really is. Vaan sitä enemmän, mitä sinua vainotaan, sitä enemmän Pyhä Henki tulee näyttämään sinulle, kuka Jumala todella on. I have found wait on the Lord. Olen löytänyt sen, että odota Herraa. Wait on Him. Odota häntä. He doesn't wait on us. Ei hän odota meitä. We get it wrong sometimes. Me joskus ymmärretään väärin. Oh God, I want. Herra, minä haluan, haluan. And he says, forget about you, it's what I want. Hän sanoi, että unohda jo itsesi, on kyse siitä, mitä minä haluan. Because that's really good for you. Koska se on todella hyväksi sinulle. So we wait. Siis me odotamme. When the waiting, we read the word. Ja kun me odotamme, me luemme siinä sanaa. And the word becomes manifest. Ja sana tulee todelliseksi. The living word in our life. Elävä sana meidän elämässämme. And the Holy Spirit comes. Ja Pyhä Henki tulee. Jesus performs his word to do it. Ja siis Jeesus näin vahvistaa sanansa. There's no book like the Bible. Anywhere. Raamatussa ei ole yhtäkään valhetta missään. We need to be in the word of God. Meidän on oltava siellä Jumalan we sanassa. Need to live it. Meidän on elettävä sitä. It. Tultava siksi. And then give it out. Ja sitten antaa sen tulla meistä ulos. That is how we learn to work with Jesus. Se on se, miten me opimme tekemään työtä Jeesuksen kanssa. The Father loves his son. Isä rakastaa poikaansa. The Father loves his sons. Isä rakastaa poikiaan. For you are truly sons of God. Koska te todella olette Jumalan poikia. Accept this. Paitsi accept it. Niin, että hyväksykää se. Because you're going to be a son forever. Koska sinä tulet olemaan poika ikuisesti. I have been really studying the book of Romans, chapter 8. Mä oon todella opiskellut roomalaiskirjeen 8. lukua. And it really has got an understanding that we all need. Ja siinä on todella, siitä todella saa sen ymmärryksen, että me kaikki tarvitsemme. And I believe different good degrees of this understanding are here present now. Ja mä uskon, että erilaisia ymmärryksen asteita on täällä nyt läsnä. Because some people might say, but Jesus is the only son of God. Koska jotkut ihmiset saattavat sanoa, että mutta hei, että Jeesus on ainoa Jumalan poika. But the Bible tells me we are truly sons. Mutta Raamattu kertoo meille, että me todella olemme poikia. Gave he power to become sons. Koska hän antoi heille voiman tulla Jumalan pojiksi. So we are in the making. Siis meidät on siis muutettu. By the renewing of our mind through the word of God. Mielen muutoksen kautta, Jumalan sanan kautta. And that is the most amazing thing. Ja se on se kaikista ihmeellisin asia. To walk in the spirit, not minding the things of the flesh. Niin, että voimme vaeltaa siellä hengen maailmassa eikä välitetä lihasta. We are so dear to God. Me olemme niin rakkaita Jumalalle. How he loves you. How he loves us. Kuinka hän rakastaa sinua, kuinka hän rakastaa meitä. Kaikkia meitä siis kaatuneita luotuja. His father heart.
hänen isän sydämensä is yearning and looking after us. Niin kuin janoa ja kaipaa meitä. God himself provided Jesus the lamb. Jumala itse tuotti sen karitsan Jeesuksen. He knew this would pierce himself to the heart. Hän tiesi, että se tulisi niin kuin koskettamaan hänen sydäntään. The father suffered. Isä kärsi. Uskokaa minua. In his great love beyond any being. Hänen suuressa rakkaudessaan kaikkia luotuja kohtaan. The father took on the suffering the same as the son did. Isä otti sen saman kärsimyksen itsensä päälle, jonka myös poika teki. Whatever Jesus went through, the father went through too. Koska mitä ikinä Jeesus joutui menemään läpi, myös isä kävi sen läpi yhdessä hänen kanssaan. And so did the Holy Spirit. Ja niin Pyhä Henkikin teki. Because the Holy Spirit koska Pyhä Henki was in Christ. Oli Kristuksessa. Same as we need the Holy Spirit, Jesus needed the Holy Spirit. Niin kuin me tarvitsemme Pyhää Henkeä, niin Jeesuskin tarvitsi. Jesus has all power. Jeesuksella on kaikki valta ja voima. And he has all authority. Ja hänellä on kaikki auktoriteetti. We begin to see how things must change in the church. Me alamme nähdä, että asioiden on muututtava seurakunnassa. We need to wake up to ourselves. Meidän on herätettävä itsemme. Because we are priests and we are kings. Koska me olemme pappeja ja kuninkaita. And that kingdom is the kingdom of heaven. Ja se kuningaskunta on taivaan kuningaskunta. I was born in England. I live in Australia. Synnyin Englannissa ja asun Australiassa. But I'm not English and I'm not Australian. Mutta en ole englantilainen enkä ole australialainen. I'm of the kingdom of heaven. Minä olen sieltä taivaan kuningaskunnasta. Sieltä kuningaskunnasta. En tämän maailman kuningaskunnasta. The kingdom of this world, we should find out exactly what that kingdom is up to. Mutta meidän pitäisi ottaa selvää, mitä tämä maailman kuningaskunta aikoo tehdä. Meidän täytyy katsoa tätä asiaa. Ja meidän täytyy opiskella todellisuutta ja totuutta. Meidän täytyy katsoa, mitä siellä todella tapahtuu tuolla ulkona todellisessa maailmassa. I'm absolutely sure most of you are beginning to understand that this world, this planet is changing. Mä olen aivan varma, että monet teistä on alkaneet huomata ja ymmärtää, että tämä maailma ja tämä maapallo on muuttumassa. And if you look at the truth, ja jos katsot totuutta, you will rise above this, niin sinä nouset sen asian yläpuolelle. Because the Lord Jesus Christ is above the principalities. Koska Herra Jeesus Kristus on siellä henkivaltojen ja voimien yläpuolella. He's above every name that's named. Hän on kaikkien nimien yläpuolella, jotka mainitaan tässä maailmassa ja myös tulevassa. Hän on yläpuolella Obama. Niin, Putinin yläpuolella. Hän on yläpuolella. Ymmärrättekö, että hän on yläpuolella? Jeesus Kristus siis johtaa ja hallitsee tätä maapalloa. And so are you. Ja niin sinäkin teet. Because we are ruling and reigning with Christ. Koska me johdamme ja hallitsemme Kristuksen kanssa taivaallisissa. We need to find certain things out. Meidän täytyy ottaa tiettyjä asioita selville. Start walking in it. Ja alkaa kävellä, kulkea niissä. Because I have found God gave us dominion. Gave us dominion. Koska Jumala antoi meille hallintavallan. According to Genesis chapter 1 verse 26. Siis Jaakobin kirjassa. Ensimmäinen Mooses ja mikä hän kohta? Did you say the verse? Genesis chapter 1 verse 26. Ensimmäinen Mooses luku 1 ja 26. You see, we have to look at world events, but we have to look at the cross. Meidän täytyy katsoa sitä, miten maailma menee eteenpäin, mutta myös ristiä täytyy katsoa sitä täytettyä työtä. We have to see that the cross is central. Meidän täytyy nähdä, että se risti on kaiken keskus. And because it's a finished work. Ja koska se on täytetty työ. God says.
Jumala sanoo. Why are you all in trouble? Niin miksi sinä olet ongelmissa? Why do you keep talking to me? Miksi sinä puhut näin minulle? About things I've shown you in my word, that I will stand by my word. Koska minä tulen pysymään sanastani ja niissä asioissa, jotka ovat kirjoitettu. This is what he is telling us. Näin hän sanoo meille. Look at my Bible, look at my scripture. Katso minun Raamattua, minun kirjoituksiani, minun totuuttani. And then we will be transformed. Ja niin meidät muutetaan. By the renewing of our mind. Mielen uudistuksen kautta. To the new creature creation. Uudeksi luomukseksi. All things have passed. Let them go. Vanhat asiat ovat menneet, annetaan niille mennä. Everything becomes you. Kaikki mitä tulee. It's complete. On sitten täydellistä. When he died on the cross. Kun hän kuoli ristillä. They took him from the cross. He ottivat hänet ristiltä. Laittoivat hänet hautakammioon. He then went down into hell. Ja hän meni sinne alas helvettiin. God hold of the little devil. God hold of the little devil. Niin, että hän voitti sen pienen saatanan. Took the keys. Otti avaimet. Of death. Kuolemalta. Took the keys. Ja otti avaimet. And when he got hold of him. Ja kun hän sai ne. He took hold of him. Ja otti hänestä otteen. And he took him up and made an open display of him. Siis. He took him up. Hän nosti hänet ylös. And made an open display of him over the whole of the universe. Ja asetti hänet niinku kaikkien. He said, "Devil is finished." Julkiseen häpeään juuri näin. It's done. Ja sanoi, että se on täydetty. Threw him on the ground, put his foot on him. Heitti maahan ja astui päälle ja sanoi, että tehty. It's over. Se on valmis, täytetty. Finish work. Täytetty työ. Where is the devil now? Missä vihollinen nyt on? Under your feet. Sinun jalkojesi alla. Vihollinen on sinun jalkojesi alla. Koska hän on Jeesuksen jalkojen alla. Sinun jalkasi ovat ne Jeesuksen jalat. Sinun kätesi ovat Jeesuksen kädet. Everywhere you go. Minne ikinä sinä menet. Niin sinä edustat kuningasta. Sitä kaikkivaltiasta kuningasta koko tässä maailmassa. That is so good. Se on niin hyvä. That is so amazing. Se on niin ihmeellistä. That God gave his only begotten son. Että Jumala antoi ainoan poikansa. Because he provided a lamb. Koska hän tuotti sen karitsan. Every blow that struck Jesus by the Roman soldiers. Kaikki ne köydet, jotka siis löivät Jeesusta niiden roomalaisten sotilaiden kautta. Was a blow right into his father's heart. Ne osuivat suoraan hänen isänsä sydämeen. But God so loved the world. Mutta Jumala niin rakasti maailmaa. That he gave his only begotten son. Että hän antoi ainoan poikansa. He loves us even to the deepest pain that you feel. He feels it. Hän rakastaa meitä siihen syvimpään kipuun saakka, jota me saatamme tuntea, niin hän kokee sen yhdessä meidän kanssasi. Mitä ikinä sinä menet läpi, hän kokee sen yhdessä sinun kanssasi. Ja hänen isän sydän oikein janoaa, että hän saa ruokkia meitä sillä parhaimmalla viljalla. Mankind is going their own way. Ihmiskunta menee omaa tietään. You know, it's an amazing thing. Se on ihmeellinen asia. That some people are feeding on the pig husks of the world. Niin, että jotkut ihmiset syö niin kuin sieltä maailman karsinoista. When they could be dining and feasting. Kun he voisivat the great king's table. Juhlia siellä kuninkaan pöydässä. Let there be something that we see today. Olkoon tänään, tulkoon jotakin sellaista, mitä me voimme nähdä meidän sydämissämme. To know the fullness of the Father's love. Että voimme kokea sen isän rakkauden täyteyden. And he is yearning and longing for you to come to him. Ja hän janoaa sitä, että sinä tulet hänen luoksensa. Because he loves you. Koska hän rakastaa sinua. In his great love he gave all. He gave his only begotten son. Hänen siinä mahtavassa rakkaudessaan hän antoi kaikkeensa, ainoan poikansa. He looked at the insults heaped upon Jesus. Siis hän katsoi niitä niin Jeesuksen uhkauksia. In the Roman hall as they spat on mitä tuli sieltä roomalaisten puolelta. They mocked him.
He pilkkasivat häntä. And then placed a crown of thorns on his head. Ja laittoivat sen piikkikruunun hänen päähänsä. Now can you understand? Voitko ymmärtää? Jesus was. Jeesus oli. A bloody mess. Semmoinen verinen sotku. Seriously. Vakavasti sanottuna. There was one part of Jesus that was not covered in blood. Ei ollut Jeesuksessa kohtaa, mitä ei olisi peitetty verellä. Hän oli niin revitty, rikki. Semmoinen tuska, mitä me emme voi koskaan tietää. Niitä ristiinnaulitsemisia on tehty ennenkin, mutta ei siinä mittakaavassa, mitä Jeesus joutui kokemaan. Koska siinä ei ollut vain liha, vaan siinä oli myös henki. It was a deep spiritual understanding we have to know that the demons, every devil came upon Jesus. Siinä on sellainen syvä hengellinen ymmärrys, mikä meillä täytyy olla, että me näemme, että kaikki pahat henget tulivat sinne Jeesuksen päälle. We cannot begin to believe, to understand. Meidän täytyy alkaa ymmärtää. We must believe something. Meidän täytyy uskoa. That will affect us. Jotakin, että jos joku kohtaa meitä ja me tulemme ristin luo, meidän täytyy uskoa tähän, koska me tulemme tarvitsemaan sitä tulevaisuudessa. Me tullaan kokemaan jotakin pian, mutta kun niin tapahtuu, niin me kasvamme. Koska olen huomannut, että vaino tuottaa suurta kasvua. So we begin to see that Jesus, niin me alamme nähdä Jeesuksen. Has done something so amazing for us. Että hän on tehnyt jotain niin ihmeellistä puolestamme, enkä me voi koskaan korvata sitä millään muulla. Emmekä me voi antaa Jeesukselle, mitä hän on meille antanut. Every blow that came upon his scarred head, every time they struck his face, kaikki se veri, mitä tuli sieltä hänen haavoitetusta päästään ja hänen kehostaan. It was marred more than any man. Marred, broken, split. Niin, että se niinku valu sieltä enemmän kuin keneltäkään muuta. They struck right into the heart of the Father. See, we're looking at from the Father's side today. Ja se satutti suoraan, se Jeesuksen kipu meni suoraan sinne isän sydämeen. Ajatelkaa omia lapsianne, jos sinulla on lapsi. Ja ajattele, että sinun pitäisi kokea oman lapsesi osalta, että kaikki mitä sinun lapsesi käy läpi, niin sinun pitäisi kohdata se yhdessä hänen kanssaan. He came into the worst time that Jesus has ever experienced or will ever experience. Siis sen pahempaa aikaa ei ole eikä tule, että mitä Jeesus on kokenut. Because you see, when Jesus, koska Jeesus was taken from the cross, otettiin ristiltä, and the experience that he went through, ja se mitä hän kävi lävitse, the worst part, niin se pahin osa, was when God the Father could no longer look at his son. Oli se hetki, kun isä Jumala ei enää voinut katsoa poikaansa. Because he was cut off from love. Koska hänet niin kuin leikattiin siitä rakkaudesta. See, when Jesus said, "Why have you forsaken me?" Sillä kun Jeesus sanoi, miksi sinä hylkäsit minut? It's because the Father could no longer. Niin se tapahtui, koska isä ei voinut enää katsoa poikaansa. That to me would be the worst thing that could ever happen to a human being, is cut off from love. Se on pahin asia, mitä ihmiselle voi koskaan tapahtua, että hänet leikataan ulos isän rakkaudesta. And alone. And all alone. Ja olla yksin. I think that would be the worst thing. Worst punishment is when they put people into solitary confinement. Minusta se olisi niinku pahin rangaistus ja se, että ihmisiä laitetaan, mihin se oli? Eristysselliin. We see the Father's heart. Me näemme isän sydämen. You men, sometimes we spur his love. Joskus me ihmiset niin kuin, onko se niin kuin säästämme hänen rakkautta? Sometimes we do things to God.
joskus me teemme asioita Jumalalle. And the worst thing we can do. Ja se pahin asia mitä voimme tehdä. Että kiellämme hänet. Is to absolutely deny him. Että täydellisesti kiellämme hänet. Because he said, if you deny me before man, I'll deny you before the Father. Koska hän sanoi, että jos te kiellätte minut ihmisten edessä, niin minä kiellän teidät isän edessä. So when we deny him, kun me siis kiellämme hänet, we insult him. Niin me pilkkaamme häntä. We should be all the time open to everybody to show who we are in Christ. Meidän tulisi olla joka hetki avoimia kaikille, näyttääksemme, ketä me olemme Kristuksessa. In time, we will know. Ajallaan me tiedämme. To the degree. Sen tason. That the Lord Jesus Christ suffered. Minne Jeesus Kristus kärsi. We will. Me tulemme tietämään sen. Yhtenä päivänä me tiedämme. At the moment, it's difficult. Tällä hetkellä se on vaikea ymmärtää. Because in this flesh. Koska tässä lihassa. We need to realize that we need to die to the flesh. Meidän on huomattava, että meidän täytyy kuolla lihallemme, antaa sen lihan mennä. Let the spirit rise up within us. Ja anna sen hengen, antaa sen hengen nousta meissä. Because you see the spirit itself. Koska näet, että henki itse. Utterance and deep groanings for our pain, our hurt and our grief. The spirit himself. Henki itse. Will give deep utterances. Antaa siis syviä kokemuksia siitä kivusta, kivusta ja kärsimyksestä, jota koemme. Do you know why God himself provided the lamb? Tiedättekö, miksi Jumala itse tuotti karitsan? We know. Me tiedämme. It is to bear away the sins of the world. Että se on, jotta hän sai kannettua maailman synnin. Then I would like to ask you a question. Sitten haluaisin kysyä kysymyksen teiltä. Why are so many people sick in the church? Miksi seurakunnassa on niin paljon sairaita? Because the cross itself. Koska ritsi, not only risti, did he take our sin. Otti meidän syntimme. He took on our sickness. Hän otti sairautemme päälleen ja kaikki tautimme. Everything is at the cross. Kaikki on siellä ristillä. Everything was on his body. Kaikki oli siellä hänen ruumiissaan. There is no sickness or disease that is not upon Jesus. Ei ole sellaista sairautta tai tautia, mikä ei olisi ollut Jeesuksen päällä. And that is a finished work. Ja se on täytetty työ. We can very easily accept the sin part. Voimme hyvin helposti hyväksyä tämän syntiasian. Kyllä. Jesus took our sin. Jeesus kantoi syntimme. And the blood of Jesus Christ will cleanse us from all unrighteousness. Ja Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa meidät kaikesta epävanhurskaudesta. But do you and I receive? Otammeko vastaan? That by his stripes we were healed. Että hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Ei niin, että olemme, vaan me olimme. Se on jo tehty, se on täytetty työ. I find it's very easy now. Mä koen, että se on nyt hyvin helppoa to go to the cross. Mennä ristille. And leave our disease with Jesus. Ja jättää se meidän sairautemme Jeesukselle. Says, how can I heal someone? Jeesus sanoi, miten mä voin parantaa jonkun? When I've already done it. Kun mä oon jo tehnyt sen. You know, people say they're sick. They're diseased. How can they be? Niin miten ne voi olla vielä sairaita? But it's already done. Kun se on jo tehty. I think it's our own problem. Minusta tuntuu, että se on meidän oma ongelma. It's what's between our ears. Se on se, mitä siellä meidän korvien välissä liikkuu. It's all the thoughts. Se on ne ajatukset. That we pick up from the world. Me otetaan ne ajatukset tuolta maailmasta. Whenever something comes to you. Kun jotain sulle tapahtuu. Like what someone is saying. Tai et pidä siitä, mitä joku sanoo. Say, I don't receive that. Sano, että en ota vastaan tuota Jeesuksen nimessä. Because healing. Koska parantuminen. It comes when we do not accept it. Se tulee, kun me emme hyväksy sitä. We do not accept disease. Me emme hyväksy sitä sairautta. We do not accept pain. Me emme hyväksy sitä kipua. We do not receive it. Me emme ota sitä vastaan. And get it before you receive it, and get it and stop it before it gets on you. Ja ota se siis kiinni ennen kuin se tavoittaa sinut ja nitistä se. Because I remember one time when I was sitting, my husband was sitting.
on a chair, a very pointy, the legs were very pointed on the chair. And he's seated, and there's the phone, and I'm on the phone, and I'm seated with him on the he's seated on the chair, and I'm standing. Mitenköhän tämä nyt? No mä muistan, kun siis mieheni istui jossain tuolissa ja jalat oli hyvin niin kuin ojennetut ja mä istuin siinä vieressä hänen, tai olin siinä vieressä hänen kanssaan ja siis itse seisoin. So he's seated there, ja hän istui siinä. And I'm standing by him. Ja minä seisoin hänen vieressään. And I'm on the phone. Ja olin puhelimessa. And all of a sudden, ja yhtäkkiä he decides to move the chair. Hän päätti niin kuin siirtää sitä tuolia. And the pointy leg landed on my foot. Ja se ojennettu jalka tuli minun jalkani päälle. Se koko hänen painonsa tuli siihen mun jalan. It broke the skin. Ja se rikkoi sen ihon. And it started changing color. Ja se alkoi sitten muuttaa väriä. What did I do? Niin mitä mä tein? I said. Mä sanoin. I don't receive this. Thank you, Jesus. I'm healed. Thank you very much, God. Minä en ota tätä vastaan. Kiitos Jeesus, että minä olen parannut. En ota tätä vastaan. Kiitos Jeesus, että olen parannut. Oh, thank you very much. And kiitos Dean, hyvin paljon. And Dean saying, oh, I feel so sorry, sorry. I said, I forgive you. Ja hän sanoi, että anteeksi. Ja minä sanoin, että anteeksi, ei ole ongelmaa. I would not receive it. Mutta en vaan ottanut sitä vastaan. En ottanut sitä vastaan. Straight away, stop it. Vaan heti pysäytin sen. I watched my foot. Ja katsoin sitä jalkaani. And it closed up. Ja se niin kuin sulkeutui the wound closed up, se iho meni takaisin niin kuin kiinni. Gone, started changing color, you know? Ja se väri alkoi taas parantua. Ja se siis tuli siihen tilanteeseen, että se niin kuin, se niin kuin muuttui tavalliseksi takaisin, ihan kuin mitään olisi ollut. And of course I was jumping around, I can tell you, on that foot, so happy and joyful. Thank you Jesus. Ja totta kai mä siellä juoksin ympäri ja kiitin Jeesusta ja olin niin kiitollinen. So, if you catch a cold, jos sä saat vaikka flunssan, you catch it. Niin ota se kiinni. Don't receive it. Älä ota sitä vastaan. Don't catch it. Älä niinku ota sitä näin vastaan. Jos sun lähistöllä joku siis valuu nenä, niin sano, että mä en ota sitä vastaan. You have to think things through as to whether or not you're going to have to be sick or not be sick. Sun täytyy ajatella asiat niinku läpi. Älä turhaan niinku lähde miettimään, että pitääkö mun olla sairas vai ei, koska se on oikeastaan valinta. And that's how I deal with everything now. Ja nykyään mä toimin kaiken kanssa tällä tavalla. Why? Because I believe God. Miksi? No koska mä uskon Jumalaan. Nothing can by any means harm us. Mikään ei voi millään tavalla meitä vahingoittaa. So we understand the cross is very central to our life. Me ymmärrämme siis, että risti on hyvin keskeinen meidän elämässä. And the understanding of Jesus Christ, him crucified. Ja se ymmärrys siitä, mitä tarkoittaa, että Jeesus Kristus on ristiinnaulittu. It's more important than anything else we have to say. Se on paljon tärkeämpää kuin mikään muu, mitä meidän täytyy Because sanoa. Once we start speaking about the cross, koska kun kerran alamme puhua rististä, things start to be very glorious. Niin asioista tulee semmoisia hyvin kirkkaita. Because the Lord Jesus Christ is very glorious. Koska Jeesus Kristus on kirkastettu. Remember, the Father's face had to turn away when he saw Jesus and he saw sin. Your sin, my sin. Että isän täytyi kääntyä pois, kun hän näki sen synnin Jeesuksen päällä. Hän näki sinun ja minun synnit Jeesuksen päällä ja isän oli käännyttävä pois. Ja hän otti siis meidän syntimme, meidän sairautemme ja kaikki tautimme. Ja Jeesuksen Kristuksen nimessä otan nyt vastaan sinun parantumisesi. Me murramme kaiken voiman Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kaiken sairauden ja taudin voiman. Ja kaikki tulehdukset ulos nyt. Jeesuksen nimessä murramme voimasi. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. We do not receive sickness or disease ever again. Emmekä enää koskaan ota vastaan sairautta emmekä tautia. So we thank you, we praise you, Lord. Me kiitämme sinua, Herra, ja ylistämme. Jezebel's power is broken. Iisabelin voima on murrettu. It's defeated. Se on voitettu ristillä.
Antichrist, death in the Hades. Antikristus kuolema ja tuonela, sidottu ja murrettu. In the name of Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Even unto the third and fourth generation. Jopa kolmanteen ja neljänteen sukupolveen. The devil has no place, no power. Saatanalla ei ole valtaa eikä paikkaa. If you keep saying that every day, jos sanot tätä devil, joka päivä, no place, no vihollinen, power, sinulla ei ole paikkaa eikä valtaa. Because of the blood of Jesus Christ. Jeesuksen veren tähden. Because of the blood when Jesus Christ suffered without the gate. Siksi, että Jeesus Kristus kärsi kolkataan. You have no place, no sinulla power. Ei ole paikkaa eikä valtaa. You are a defeated foe. Sinä olet voitettu. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. We have the victory. Meillä on voitto. We have in Jesus Christ. Meillä on se Jeesuksessa Kristuksessa. When he was crucified. Kun hänet ristiin naulittiin. Wholeness in every part of us. Wholeness in every part of us. Siis täyteys meissä joka kohdassa. Deliverance, his blood has set us free. Vapautus, hänen verensä on vapauttanut meidät vapaiksi. And we are ruling and reigning with Christ. Ja me yhdessä me johdamme ja hallitsemme Kristuksen kanssa hänen valtaistuimellaan. Ja teemme tyhjäksi kaiken saatanan vallan. Ja elämme elämää Kristuksen kanssa, jossa Kristus on koroitettu. In the name of Jesus, Jeesuksen nimessä. We have the victory. Meillä on voitto. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. When we stand in the name of Jesus. Meillä on voitto, meillä on voitto, nimessä Jeesuksen. Kaikki pahat henget, väistä nimessä Jeesuksen. Hymyttää, ken käsittää, rakkautta, ken ymmärtää. Meillä on aivi voitto, voitto, nimessä Jeesuksen. In the name of Jesus, meillä on aivi voitto, we have the Jeesuksen. Glory, glory, glory! In the name of Jesus, kaikki rahat henkeä, väistä nimessä Jeesuksen. Far away, when we stand in the name of Jesus. Now, if we have the victory, then we can't be sick and have diseases. So we better get some right confessing going. Siis koska meillä on voitto, niin meillä ei voi olla enää näitä sairauksia ja tauteja. Siis meidän on saatava se oikea todistus ja oikea asema meidän elämässä. Start looking at what the Bible says. Ala katsoa, mitä Raamattu sanoo. And believe God. Ja usko Jumalaa. Because if we get the word. Koska jos me saamme sanan, penetrates the mind. Ja se niin kuin vaikuttaa meidän mieleemme, so powerful. Niin siitä tulee voimallista. And so amazing. Ja niin ihmeellistä. It's life-changing. Se muuttaa elämää. You want your life changed? Haluatteko elämänne muutettavaksi? Lukekaa Raamattua. Speak it out. Mutta you teidän pitää puhua sitä suullanne, suustanne ulos. Jos vain luet sitä, se ei ole tarpeeksi. It is a done work, but you have to appropriate the victory of Jesus who completed it at the cross. Se on niin kuin täytetty työ, mutta sinun täytyy julistaa sitä ja tehdä täydelliseksi sen suun tunnustuksen kautta, you, mitä Jeesus teki ristillä. We appropriate that victory. Mutta kun me siis julistamme sitä voittoa, and of course, when we start to see, ja kun me alamme siis what's nähdä, going to be happening on this planet soon, mitä pian täällä maapallolla tapahtuu, and I won't go into that. I won't go into that. Nyt en mene siihen. Just to say, vaan sanon, the new world order government, että tämä uuden maailman järjestyksen hallitus, nothing on the new world order government of Jesus. Siellä uuden maailman järjestyksen hallituksessa ei ole mitään Jeesuksesta. He has the new world order. Hänellä on uusi maailman järjestys Jeesuksella Kristuksella. So anything you study. Kaikki mitä opiskelet. About the reality of this world. Kaikki niin kuin tämän maailman todellisuudesta. We study the Bible. Niin ole varma, että more than anything else, opiskelet Raamattua enemmän kuin mitään muuta ja sen jälkeen vasta näitä muita asioita. Because we're going to need it. Koska me tulemme tarvitsemaan tätä sanaa. So we begin to see
Ja me olemme nähdä. Let us worship. Ylistäkää, palvokaa. The lamb that bears away the sin of the world. Sitä karitsaa, joka kantaa pois maailman synnin. Let us come into the very heart of God our Father. Mennään sinne Jumalan isän sydämeen oikein. Because of the provision he has made this day. Sen vuoksi, mitä hän on meille tuottanut tänä päivänä ja joka päivä. Right from the very foundation of the world. Hän on tehnyt koko maailman perustuksen. Let us worship him. Ylistetään häntä. Love him. Rakastetaan with all that we have, with all our minds, with kaikella, all our thoughts. Mitä meillä on, meidän mielellämme, ajatuksillamme. So, there's nothing else. Niin, ettei ole mitään muuta. That's all there is. Siinä on kaikki, mitä tarvitaan. Because we're just passing through. Koska me olemme vain kulkemassa but läpi. We better make sure we know where we're going. Mutta meidän on siis tehtävä selväksi, mihin me olemme matkalla. Because remember. Koska muista. Now, hands up those who are going to die. Siis jokainen nosta käsi ylös, jos tulet joskus kuolemaan. Tuletko joskus kuolemaan? Nosta käsi ylös, jos joskus tulet kuolemaan. Sorry, you can't die. There's no such thing as death. Niin, että ei me voida kuolla, ei siis ole sellaista kuin kuolema. Never die. You are a spirit. Et sä koskaan kuole, koska sinä olet henki. We are not this flesh that we're living in. Emme ole tää liha, missä me eletään. But we are the spirit man. Vaan me ollaan se henkiruumis, joka on siellä sisällä. You notice there's no spirit women. Ei ole niinku henkinaista olemassa muuten. Man. Vaan henkimiehiä. The spirit man is neither male or female. Siis se henkiolento ei ole niinku joko mies tai nainen. The outside flesh is male or female. Tää liha, mikä ulospäin näkyy, se on joko mies tai nainen. But the spirit man is neither male or female. Mut siis se henki-ihminen siellä sisällä. And one day I'm gonna be a corpse. Niin se on yhtenä päivänä ruumis, se meidän tää keho. And as the angels come, ja silloin kun enkelit tulevat they take my spirit man, ja ottaa sen henki miehen sieltä sisällä heaven, ylös taivaaseen, I'll be looking down, niin mä katson alas I'll be saying, oh, I lived in that, ja sit sanon sinne that lovely body, katson sitä ihanaa ruumista. Do you know, I will close on this. Siis tähän mä aion lopettaa. What kind of body are we going to have? Et minkälaisen kehon me tullaan saamaan? I mean, when the dead in Christ shall rise and we that are alive will be caught up. Siis kun kuolleet Kristuksessa nousevat ylös, niin minkälaisen kehon me tulemme saamaan? We're going to have a look at Luke 24. Katsotaan Luukas 24. Luukas 24. Verse 33. Luukas 24 ja jae 33. And they rose up the same hour, returned to Jerusalem, and found the 11 gathered together, and them that were with them, saying, The Lord has risen indeed, and has appeared to Simon. Saman tien he nousivat ja palasivat Jerusalemiin. He tapasivat koolla ne 11 ja muut, jotka olivat heidän kanssaan. Nämä sanoivat, Herra on todella noussut ylös ja hän on ilmestynyt Simonille. And they told what things had been done in the way, how he was known of them in breaking the bread. He puolestaan kertoivat, mitä tiellä oli tapahtunut ja miten he olivat tunteneet Jeesuksen, kun hän mursi leivän. And as they thus spoke, Jesus himself stood in the midst of them, saying to them, Peace be unto you. Heidän vielä puhuessaan näistä asioista Jeesus itse seisoi heidän keskellään ja sanoi, Rauha teille. But they were terrified and frightened. They supposed that they had seen a spirit. He säikähtivät ja joutuivat pelon valtaan luullen näkevänsä hengen. He said unto them, Why are you troubled, and why do your thoughts arise in your hearts? Mutta Jeesus sanoi heille, miksi olette järkyttyneitä, ja miksi teidän sydämeenne nousee epäilyksiä? Behold my hands and feet, that it is I myself. Handle me and see. Katsokaa minun käsiäni ja jalkojani, minä itse tässä olen. Koskettakaa minua ja katsokaa. Now this is the resurrected
Lord Jesus. Tässä on ylösnoussut Herra Jeesus. And he says, ja hän sanoo, a spirit has not flesh and bone as you see me have. Ei hengellä ole lihaa eikä luita niin kuin te näette minulla olevan. You see, the life is in the blood. Koska elämä on veressä. And the blood of Jesus at the cross was shed. Ja Jeesuksen veri siellä ristillä jaettiin syntien tähden. So if the blood was drained completely out of Jesus's body, siis jos se veri olisi vuotanut täydellisesti ulos kokonaan sieltä Jeesuksen ruumiista. Here he is saying, niin hän sanoi, that he has flesh and bones. Tässä että hänellä on lihaa ja luut. Hän sanoi, että niin kuin te näette minut. When we die physically, niin myös silloin kun me fyysisesti kuolemme. And the blood all goes out of our body. Ja silloin se veri vuotaa sieltä kehosta ulos. When the dead in Christ shall rise. Mutta kun kuolleet Kristuksessa nousevat. In other words, those who have gone to sleep. Siis toisin sanoen ne, jotka ovat nukkuneet pois. Because when we are taken out of our physical body, koska meidät spirit, siis otetaan ulos sieltä fyysisistä kehoistamme meidän henkemme. Then you can bury me or burn me or throw me off the cliff. Doesn't matter. Sen jälkeen ei ole enää väliä, hautaatko minut vai poltatko minut vai mitä teet keholleni. I then said to the Lord, well, if the dead in Christ shall rise, siis jos kuolleet Kristuksessa nousevat ylös. And we that are alive, ja me, jotka olemme täällä hengissä, oletko sinä hengissä? Yes. We that are alive will be caught up. Me, jotka olemme hengissä, meidät nostetaan yläilmoihin Herraa vastaan. We're gonna do an Elijah. Me tehdään Eliat. When he went up in a chariot of fire. Kun hän meni niillä tulisilla vaunuilla. Something like that. Niin jotain sen tapaista. But I said to the Lord, if the dead in Christ shall rise, well, what happens to our physical body? Mutta kysyin Herralta sitten, että jos kuolleet Kristuksessa nousevat ylös, niin mitä tapahtuu meidän fyysisille kehoille? He said, what is your body made of? Että mistä sinun ruumiisi on tehty? He said, it is made of atoms. Että se on tehty atomeista. What you are seated on is the same as what your body is made of. Että se, minkä päällä sä istut, niin se on niinku samasta tehty kuin sun kehosikin. He said he'll get all the atoms back together again, and then the flesh and bone meets the spirit man. Hän sanoi, että hän kokoaa takaisin kaikki atomit yhteen jälleen. And so we will have a body like Jesus. Ja niin meillä tulee olemaan ruumis, niin kuin Jeesus tässä näyttää meille tässä jakeessa. Because he then went on to say, and when he had thus spoken, he showed them his hands and his feet. Ja täällä sanotaan, että näin sanoissaan hän näytti heille kätensä ja jalkansa. And while they yet believed, not for joy, they wondered. He said unto them, have you here any meat? Mutta kun he ilon tähden eivät vieläkään uskoneet, vaan olivat ihmeissään, hän kysyi heiltä, onko teillä täällä mitään syötävää. They gave him a piece of broiled fish and of honeycomb. He antoivat hänelle palan paistettua kalaa. And he took it. Ja hän otti sen. And did eat before them. Ja söi heidän nähtensä. Hallelujah. Hallelujah. At the marriage supper of the Lamb, we're not just going to have plates. Niin, että sen karitsan kärsimyksen tähden meillä ei ole pelkkiä lautasia, vaan meillä on todella hyvää ruokaa. Do you know, I think we should really read what the scripture says. Mä todella niin kuin on sitä mieltä, että meidän pitäisi lukea, mitä Raamattu sanoo. Think on it. Ja ajatella sitä. And receive it. Ja ottaa se vastaan. And become that. Ja tulla niin kuin olla samaa mieltä sen kanssa, ei uskoa maailman valheita. Because I believe our lives change. Koska uskon, että elämämme muuttuvat suuremmoisesti, kun me uskomme tämän sanan. When we take it on and live it. Kun me otamme sen todesta ja elämme sitä. I have had so many diseases totally healed. Mulla on niin monta sairautta, jotka on täydellisesti parantuneet Jeesuksen kautta, koska minä uskon häneen. You cannot be sick, seriously. Sinä et todella voi olla sairas. Receive that now. Ota se vastaan nyt Jeesuksen nimessä. And when you start speaking right, ja kun sinä alat puhua oikein joka päivä,
Minä sanon. Devil, you have no place or power. Minä sanon, että saatana, sinulla ei ole paikkaa eikä voimaa. Because of the blood of Jesus Christ. Jeesuksen veren tähden. Your works are destroyed. Sinun työsi ovat tuhotut. No place, no power. Ei paikkaa, ei voimaa. Not only over me, but my family. Ei minun ylitseni eikä minun perheessäni. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Your works are destroyed. Sinun työsi ovat tuhotut. Through the blood of Jesus when he suffered without the gate. Jeesuksen veren kautta, jonka hän kärsi siellä portin ulkopuolella. So joy fills my heart. Joten ilo täyttää sydämeni. Because this is so easy. Koska tämä on niin helppoa. This life is so easy. Tämä elämä on niin helppoa. It's just where the problem. Missä ongelma on? God isn't. Jumala ei ole se ongelma. Minä itse. Until we wake up to ourselves. Meidän pitää herättää itsemme. Wakey, wakey church. Hei, seurakunta, herätys. God's got an army marching through the land. Hei, Jumala haluaa armeijan, joka marssii koko maan läpi. Deliverance is their song. Ja siis laulaa siitä vapautuksesta. Ja nostavat kätensä. Everlasting joy. Ja iankaikkinen ilo. Gladness in our hearts. On siellä sydämissämme. And in this army. Ja tämä armeija. We've got a part. Meillä on osa siinä. So stand up for Jesus. Joten nouskaa ylös Jeesuksen stand edessä. Up for Jesus. Nouskaa ylös Jeesuksen edessä. Stand up for Jesus. Nouskaa ylös. You soldiers of the cross. Jeesuksen sotilaat. Stand up for Jesus. Niitä nouskaa ylös Jeesukselle. You soldiers of the cross. Kristuksen ristin sotilaat. Lift high the royal banner. Nostakaa korkealle se kuninkaallinen. It must not suffer loss. Kuninkaallinen lippu. From victory unto victory. Voitosta voittoon. His army he shall lead. Hän johdattaa armeijansa. Where every foe is vanquished. Jossa jokainen vihollinen on voitettu. And Christ is Lord indeed. Ja Kristus on Herra todellakin. Thank you, Lord Jesus. Kiitos, Herra Jeesus. We are your soldiers, Lord. Me olemme sinun sotamiehesi, Herra. Yes, Jesus. Siis kyllä, Herra Jeesus. We stand before you, Lord. Seisomme sinun edessäsi, kuningas. Help us, we pray. God help us. Herra, auta meitä rukoilemaan. To know the path before us. Että me niin kuin tietäisimme sen osan, joka meillä on. Ja kiitämme rististä, että kuolit puolestamme. Jätämme maailman taakse. No turning back. Emme käänny takaisin. No turning back. Emme käänny takaisin. Though none go with me. Though none go with me. Vaikka yksin jäisin. Still I will follow. Niin tahdon jatkaa. Though none go with me. Vaikka yksin jäisin, niin tahdon jatkaa. Vaikka yksin jäisin, tahdon jatkaa. No turning back, no turning back. We have decided to follow Jesus. We have decided to follow Jesus. We have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Kiitos, Pyhä Henki. Voitte istuutua. Kiitos, Pyhä Henki, että tulet meidän jokaisen ylle, Herra. Avaa meidän sydämemme silmät, Herra, Pyhä Henki. Sinun läsnäolossasi, kun me odotamme sinua, Herra. Pyhä Henki. Tule, Pyhä Henki. Täytä meidät voimallasi. Sinun tulevasi. Vain sinä voit tehdä meidät kokonaisiksi. Anna meille voimaa. Tule, Pyhä Henki.
puhalla päällemme. Kiitos Pyhä Henki. Kunnia sinulle, Jeesus. Me annamme sinulle kunnian, Jeesus. Olet kuninkaamme. Ei ole ketään sinun rinnallasi. Ja sinä yksin olet arvollinen. Arvollinen Jumalan karitsa. Kiitämme sinua, Jeesus. Kiitos, Isä. Now we come to prayer. Those of you would like prayer. First of all, though, those of you that have pain, and those of you that have little children. Ensiksi tulevat rukoiltavaksi ne, joilla on kova kipu tai joilla on pieniä lapsia. If you would like to come first, jos te tulisitte ensin, but I would ask you, mutta pyytäisin teiltä, to line up. Don't just sit, because if you do, we'll be here all night. Älkää nyt jääkö vain istumaan sinne, vaan tehkää tähän linjat tähän eteen. Muuten me olemme täällä vielä illalla myöhään, jos te jäätte nyt istumaan sinne, vaan järjestäytykää tähän niin kuin linjastoksi. Joo, tehdään tämä nyt fiksu.